statuksella. Joo. En mä tiedä. Mielenkiintoista. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back faster. Tässä on kolme äijää. Engagea. Yes, please. Tässä tulee! Se oli sitä tiimiä just. Niin oli. Hyvä. Kolme tiimiä. Ei näyttänyt missä on se kaveri. Mä pistin molemmat taks porttariin. Se on siinä tolpan takana, menee nyt tossa. 37 metriä eli tossa jossain muurin takana. 37 metriä, ne on nyt molemmat siinä. Sitten on tultava sieltä. Yrittää stanaa tänne. 2-2, ne on molemmat siinä. No on tossa. Joo, ne on tasan siinä. Ihan vähän vasurille siitä. Tos. 30 metriä. 36 metriä. No tossa mökis. Ne tulee tossa. Toinen tässä. Joo. Mä tain toiset ovet. Meni sisään. Kattele sinne päin. Sait sen toisen tapa. Tässä. Hyvä duuni. Kolme kaks taas. Olle vai? Joo.